Kasinopelien klassikko pyörähtää käyntiin. Taas kuumat numerot toistuvat, onko onni sittenkään sattumaa? Samaan aikaan kasinolla tai nainen hieroo pelikonetta. Hän käyttää valkoista magiaa saadakseen jackpotin laukeamaan. Hän pyytää universumilta, saanhan vielä kaiken sen, mistä unelmoihin hän pyytää. Universumilta, saanhan voiton kohdalleni, jotta voin elää unelmani todeksi. Osuuko onni kohdalle tänään? Kasinon koneisto kasvattaa progressiivista pottiaan. Kanta-asiakkaat tarkkailevat vierailevaa aasialaista. Miksi siirrot kädet koskettaa ja siunaa sielutonta pelikonetta? Hän pyytää universumilta, saanhan vielä kaiken sen, mistä unelmoihin hän pyytää. Universumilta, saanhan voiton kohdalleni, jotta voin elää unelmani todeksi. Mä haluun rahaa nyt, mä haluun rahaa nyt, mä haluun rahaa nyt, nyt. Mä haluun rahaa nyt, mä haluun rahaa nyt. Mä haluun rahaa nyt. Mä haluun rahaa nyt. Mä haluun rahaa nyt. Hän pyytää